Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa jatkuu, tai oikeastaan huipentuu tämä ystävänpäiväviikko, sillä tänään kun tämä jakso tulee ulos on ystävänpäivä. Ja ajattelin, että otetaan viimeisenä arvosteluun Rita Pehmin tähdittämä kotimainen romanttinen komedia Anna minun rakastaa enemmän. Tämä leffa kiinnosti itseä todella paljon, sillä se muistutti ennakkoon Tyttö sinälle tähti-elokuvasta ja A Star is Born-leffasta, joista molemmista pidän todella paljon. Mutta millainen leffa tämä olikaan ja miten laulajasta näyttelijäksi ryhtynyt PM toimii tässä leffassa ja mitä mieltä mä lopulta tästä olin, niin näihin paneudutaan arvostelussa, mutta totta kai täytyy mainita, että hei, jos tykkää tästä, pistä peukkua YouTuben puolelta, pistä kanava tilaukseen, muistutuskellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Se tietenkin auttaa kanavaa. Ja jos haluat lisää auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet näkevät muun muassa videoita ennakkoon, saavat nimensä näkyville johonkin päin videoon ja sillä tavalla tuet kanavaa. Jos tässä haluat ostaa kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa itselleen kulttikamaa. Se on käyttää koodia Leffahullu15. Yhteen ja isolla kirjoitettuna saa 15% alennusta. Eli kannattaa käydä katsomassa, mitä kaikkea löytyy. Ja sitten taas kanavalla arvostellaan kulttikamaa osiossa näitä kulttiklassikoita, joten kannattaa ehdottomasti käydä vilkaisemassa, mitä sieltä löytyy. Nyt arvostelun pariin. Eli Anna minun rakastaa enemmän. Tehdään tästä arvostelus siinä mielessä myös vähän erilainen, että nyt mä lähden spoilaamaan tarinaa oikein kunnolla, sillä mä haluan hieman avata tätä tarinaa tässä arvostelussa ja siinä olevat twistit, ne on ne, mitkä teki mun mielestä tästä niin hyvät tästä elokuvasta, joten sen takia mä haluan oikeasti kertoa spoilereiden kerran kaikki, eli nyt spoilerivaroitus suoraan, jos et ole tätä leffaa nähnyt, niin nyt mä spoilaan juonta. Eli tämä elokuva kertoo Antista ja Suvista. Antti on tämmöinen muusikko, jolla on oma bändi, ja hän janoaa kuuluisuutta ja suurta uraa musiikin parissa. Kun hän tapaa Suvin, kehkeytyy heille nopeasti suhde, mutta mitä tapahtuukaan, kun Suvi osoittautuu todella hyväksi laulajaksi ja isommaksi tähdeksi kuin Antista voi koskaan tulla? Varastaako Suvi Antin valokeilan vai yrittääkö Antti ratsastaa Suvin lahjakkuudella? Entä voiko tämä suhde enää mitenkään toimia tämän jälkeen? Tämä elokuva osaa kiinnostavasti leikitellä näillä kysymyksillä ja olla samalla tämmöinen rakkaustarina. Tämä elokuva muistuttaa tosi paljon A Star is Born-leffaa, kuten mitä mä uumoilinkin jo etukäteen. Ja siis varsinkin sen uusinta versiota, jossa on Bradley Cooper ja Lady Gaga. Sekä sitten tämä muistuttaa myös Dome Karukosken Tyttö sinälle tähti-elokuvaa. Mutta sitten lähtee yllättävään suuntaan muutamien twistien avulla. Ja tämä kertoo siitä, että entä jos tämän parin suhde ei toimikaan? Mitä jos Suvi lähtee soolouralle? Antti lopettaa kokonaan musiikin parissa, tapaa uuden naisen Elisan, jonka kanssa sitten suhde lähteekin raketin lailla nousuun. Mutta jääkö Antti silti kaipaamaan aina Suvia ja sitä mahdollista tähteyttä? Antti törmää uudelleen tähän Suviin, joka pyytää Antilta apua uusien biisien tekemiseen. Suvista kun on tullut kansainvälinen iso megastara, mutta nyt hän kaipaakin jonkun läheisen apua biisien tekemiseen. Pari löytää taas toisensa, syntyy jonkinlainen suhde Antin autettua Suvia biisien teossa. He lähtevät yhdessä keikoilla kiertämään keikkalavoja ympäri maailmaa. Ja lopulta Suvi tulee jopa raskaaksi. Mutta sitten se iso twisti, eli Antti on kuvitellut tämän kaiken päässään.
Eli hän ei koskaan tapaa tätä Suvia uudestaan. Hän on kuvitellut viimeiset 2 vuotta mielessään, miten hän uudestaan tapaa Suvin, miten heille tulee uusi suhde ja hän tekee biisejä Suville ja he saavat jopa yhdessä lapsen. Ja tämä on se twisti, mikä sai mut kunnolla niinku ihastumaan tähän leffaan. Sillä se muistuttaa ensin perus sellaista romanttista komediaa ja tällaista musiikkielokuvaa, kuten just Star is Born tai Tyttö sinulle tähti isolla rakkausteemalla. Mut sitten kun se lähteekin ovelasti muuttamaan tätä kaikkea, sitten tulee tämmöinen surumielinen rakkauden menettämisestä kertova leffa, joka käsittelee myös hienosti sitä ajatusta, että onko tehty elämässä vääriä valintoja. Ja tämä kaikki erottaa tämän niin monesta muusta vastaavanlaisesta leffasta. Samalla sä koet sen harmituksen, kun Antti ja Suvi ei saanutkaan toisiaan, ja sitä onnellista loppua, mitä sä luulit heidän saavan. Ja samalla Antti myös pilaa tämän oman suhteensa tähän Elisaan, koska hän kertoo tälle sitten tästä oudosta kuvitellusta suhteestaan sitten tähän Suviin. Ja tämä kaikki on jotenkin vaan niin haikeaa, surullista, samalla hiton nerokasta, koska se sai ajattelemaan enemmän tätä leffaa ja omia valintoja, sillä elämässä tulee usein esille valintoja, jotka saattaa myöhemmin jäädä niin kuin askarruttamaan, saatat jäädä miettimään, että valitsiko väärin. Ja jos siitä ei pääse yli, niin se saattaa syödä ihmistä todella paljon. Ja tämä on tosi hyvin tehty tässä leffassa tämä koko asia. Me ollaan tosi kauan tiedetty, että PM osaa laulaa. Ja nyt myös me nähdään, että hän on varsin hyvä näyttelijä. Joo, ehkä hiottavaa on vielä, mutta esikoisrooliksi tämä on todella hyvä. Pääsimme myös näkemään ja kuulemaan, miten PM laulaa englanniksi, sillä tässä leffassa nämä artistit tekemät musiikit on englanniksi. Se on ehkä hieman outoa, koska mä odotin, että jossain kohtaa leffaa tämä Suvi vaihtaa laulukielen suomeksi, koska no se on Pehmille se, mistä hän ehkä paremmin tunnetaan, hän laulaa suomeksi. Mutta lopulta tämä oli yllättävän hyvä ratkaisu, että laulut on englanniksi. Se ehkä erottaa vielä paremmin niin kuin Pehmin laulajana ja sitten hänen näyttelemässä laulajaa. Pehmistä tulee myös mieleen paljon se, että hän on Suomen Lady Gaga laulajasta näyttelijäksi ja mun mielestä toimii todella hyvin. Pehm on myös vähän ulkonäöllisesti kuin nuori Nicole Kidman, mitä mietin useamman kertaa tätä elokuvaa katsoessa. No sitten Pyry Kähkönen näyttelee Anttia ja varsin toimivasti. Tämä elokuva keskittyy todella paljon tähän hahmoon, mitä mä alun perin ajattelinkaan, sillä mä ajattelin, että tämä Peemin hahmo on se pääroolissa, mutta se vaihtuu jossain kohtaa ja Anttia aletaankin kuvaamaan enemmän ja Pyry Kähkönen toimii mun mielestä tosi hyvin. Kähönen toimii varsin hyvin tässä roolissa. Sitten me nähdään Mimosa Villamo, joka esittää tätä Elisaa, tätä Antin naisystävää. Ja mun mielestä hän tekee myös todella hyvän roolin, vaikka se onkin tämmöinen hyvin surullisen katkera rooli. Hän on se toinen nainen ja Antti vaan ei pääse ylitse siitä aiemmasta rakkaudestaan. Muissa rooleissa tässä leffassa nähdään muun muassa Aimo Räsänen, Tuomas Nilsson, Yasir Osman ja Evelyn Rasmussen Osazuva. Tämän elokuvan ohjaajana toimii Oskari Sipola, joka on myöskin käsikirjoittanut tämän. Ja se perustuu Juha Itkosen romaaneihin Anna minun rakasta enemmän ja Palatkaa perhoset. Tämä leffa oli mun mielestä todella hyvä ja arvosanaksi mä ensin mietin, että mä olisin antanut tälle ehkä semmoinen 7/10, koska tämä on hyvin paljon samaa, mitä me ollaan nähty jo monet kerrat. Mutta sitten kun tässä tulee se twisti ja se kaikki, että Antti kuvitteli tämän koko uuden lämmenen suhteen Suviin, niin se oli mun mielestä vaan niin hyvä lisä ja kaikki jotenkin ne väärät valinnat ja kaipuu jne, niin se vaan nostaa arvosanaa, joten mä annan arvosanaksi 8/10.
tämä leffa oli mun mielestä tosi hyvä. Se paikoin ehkä hyppii liikaa eteenpäin tietyllä tavalla. Rakastumiset tapahtuu hetkessä niin Antin ja Suvin välillä kuin sitten Antin ja tämän Elisan välillä. Ja sitten taas hypätään eteenpäin, ollaan oltu jo pitkään yhdessä ja näin poispäin, niin se rytmitys on välillä hieman outoa. Ja ei niinku kunnolla saa kiinni näiden parien suhteista ja siitä niin kuin rakkaudesta, jonka takia se oli pikkusen semmoinen hosutun tuntunen paikoitellen. Mutta kaiken kaikkiaan mä tykkäsin tästä ja mun mielestä tämä näyttää hienosti sen, että PM osaa näytellä ja mä jään kyllä odottamaan innolla, mitä hän kenties tekee seuraavaksi näyttelysaralla ja kiinnostavaa, että lähteekö hän tekemään erilaisiakin rooleja ja vähän joka genreen, joten jään kyllä ehdottomasti odottamaan lisää. Kerro hei kommenteissa, ootko sä nähnyt tämän leffan? Mitä mieltä sä oot? Mitä vastaavan tyylisiä elokuvia sä esimerkiksi tiedät? Entä miten sun mielestä PM toimii näyttelijänä? Haluatko nähdä häneltä lisää vai pitäisikö vaan keskittyä laulamiseen? Laita kommentteja ja muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!